Moi kaikki ihmiset, tänään pelataan Geometry Dash. Se on aika uusi peli mulle. Mä just latasin tän ja avataan tätä boksi. Ihan uukun. Just latasin tän ja on kuvaa, joten peli mennään start game. Täältä napattaa vaikka mikäs vaikka tää. Mä pääsin tämän yhden kerran läpi, mutta melkein voi jännittää, kun nyt kun video päällä, niin tää vähän menee huonosti. Joo, voidaan tässä vähän pitää muuten kommentteja, jos mun seuraavat videot on ollut hyviä, koska mun mielestä ne on ihan ok-ita ja ok on ollut. Sitten aika paljon ligee. Ja 4. 3, 2. Joo. Tosiaan mä oon suomalainen. Älkää huolta. Se ei muuta kuin Brawlia mun videolla. Kohta on nyt kaksi eri tämmöstä jutskaa ja niinku videoa. Niin niin jälkää ihmetellä, kun se taustalla meinaa mun pikkuveli tuolla tai jotain härvää. Pelaa tätä samaa peliä varmaan. 2 pojoa. Eli noita mitä näytin nyt. Vedetään vaikka sitten. Tätä mä en oo yhtään yhdistellyt. Mä oon yrittänyt tehdä tämmöstä. Mä oon vielä keksinyt mitä mä tänne tekisin. Hyyti kokoon tähän toi Victoria. Älkää, muista mä sanoin, älkää huoliko, mä teen kyllä muitakin videoita tässä aikana. Ja mä oon tietty puhelinpelaa, mä kohta saan. Ja mä ostan niin joskus tässä kesän loppuaikoina tätä ostaisin tonne tietokoneen. Mä oon siis kuvaillut striimaa. Mä en nyt pitkä aikaa striimannut, sitäkin pitäisi ostaa. En oo striimannut kertaakaan vielä. Kohta tulee, mä saan pessun. Besiaalin mä saan mä voisin striimata. Nyt mä saan joku 100 koon besiaali striim. En mä tiedä. Jää vielä nähtäväksi. Mä en pysty ostaa tätä shopista. En pysty ostamaan mitään. Joo, en pysty 500 tai sai sen. Semmoinen kivan. Ja kyllä. Sitten on tietokone. Jotkut vasta luulee. Mä oon Fortnitea. Voit ottaa kommenteihin. Mitä pelejä mä pelaisin. Ja ihan sama asia. Tulee semmosia, että se on varmaan nähnyt. Ups. Te on varmaan sitten nähnyt noin sitä. Tai te ette ole nähnyt mun pelejä, paitsi äsken tää lähti parilta. Niin sitten olette sitä kommenteissa. Mä kuvaan iPhone, siis Honorilla mä kuvaan, elikkä Honor-pelejä. Ja ehkä ostan sitten, määrittelen, että